Niin, terve taas teille katsojat. Tässä on niinku monien pyytämä video. Moni pyysi TikTokissa, että mä tekisin teille tutorialin, miten mä niinku sain osuutta koko ajan. No, jos haluatte tietää, miten te niinku CS:ssä voitte pelata sille ilman, että menisitte oikeaan peliin, menette. Pelaa CS:ta, sitten menette pelaa. Niinku pelaatte ja harjoittelu bottien kanssa ja otatte ihan minkä random tahansa mapin ja voitte, jos te ette halua, että botit tappaa teet, te laitatte vaan harmittomat botit ja otatte vaikka joku random mapin täältä. Otetaan esimerkiksi vaikka tää kaikkien tuttu Inferno. Ja me painetaan pelaa, mä näytän teille, tää voi vähän alkaa nykäistä, että tässä hetken aikaa odotellaan. Tässä voi olla siis vähän pientä nykyäkin tulee, sitä kuulostaa sieltä. Ne pelataan siis kilpallista näin. Jos oli tästä pienestä nykistä, tää vähän saattaa nykyä, mutta se valitettavasti vaan menee näin. Ja nämä botit, joidenkin vähän pelataan kilpallista, kun niitä on friendilista on täällä. We must move. Pay attention to what you're doing. I have your back. I got you back. No, vähän sammutin noin. What are you doing? Joo, elikkä. Tässä kuten huomaatte, tässä näkyy 5 bottia ja tässä näkyy meidän joukkueen botit. Eli ne ei tapa teitä, koska tää on harmittomat botit. Voi katsoa sitä lähteä pakolta. Ja tässä mä näytän teille, että mitä nää harmittomat botit tekee. Kato, mä menen lähemmäs. Tää lähtee mua karkuun. Pelkää mua. Niin, mitäs mua nyt pelkää? Jos tää haluatte pelata botteja vastaan, niin kannattaa mieluummin pelata rentoa, ei kannata kilpailla, koska muuten se kestää ihan vitun kauan. Niin se yhtyyks meni. Ja tässä on samalla hauskinta se, että harmittomat botit on hauskia. Sori tää nykiminen, mun mikä niitä on pelkää. Ottaa huomioon, että käyttää tuolla FPS tää kuvaus. Ja mietitte, miten ihmeessä mä niinku ammun koko ajan päähän. No cross, niin siis tää tähtäin on tosi pieni. Tommonen niinku... Onko se peli vai mistä mä sen voin näyttää teille? Niin se on niinku klassinen muuttumaton. Niin se näyttää tollaselta ja pituus ja kaikki on tommonen. Come on, let's go! Otetaan vaikka paakin. Pistää noin kotit solmuja. Mä tuun hieman tätä vähän eri toivoa. Voi nostaa vähän peliä. Maili nousee. Mä en tiedä, kumpi kuuluu kovemmin mun peliäänet vai... Jos molemmat kuuluu hyvin, niin sit mä oon tyytyväinen. Noin. Toki jos näin kuulemmin, kuluttais näin paljon FPS. Että tallentaisi tähän normaaliin asetuksilla. OPS ei varmaan ikinä tulisi toimintaan. Sitten... Kato, kun toi äijä pläntä ton pommi. Sinne meni äijä. Miks mä ei tehä hampeen pois? Joo, mä voin näyttää vielä, kun tää peli saadaan pelattu loppuun. Mä voin näyttää teille, miten te meette pelaa botteja vastaan. Ja mitä botteja teidän kannattaa hyödyntää. Jos te haluatte muuten vaan persiellä tai harjoitella ampumista, niin suosittelen harmittomia botteja. Jos te haluatte vähän haastella, niin ottakaa helpommat botit, voi vähän vaatimat. Eli helpoimmasta siinä keskikohtapotit ja ehkä vähän vielä mestaripotitkin. Kannattaa kokeilla niitäkin. Kannattaa kaikilla bottitosella, jos haluaa vähän harjoitusta ja reagointiharjoituksia. Eli harjoitellaan ja lähtellä. Ja konetta saada vähän mun lähtöriin. Jaksa pyörittää, vaikka mulla on kaikki resulaatit makalalla, mutta tuntuu oudata puhua videolla, kun mä en ikinä tykkää puhua videolla, tää on niin vitun outoa. Tykkään puhua enemmän striimissä kuin olla vitun videolla, mä aina mukaan nää audioasetukset kuitenkin. Mitä vittua tällä tapahtuu? Mitä te teette? Hei, lopettakaa, rauhoittukaa nyt. No vaan kaloja. Ei tarvi riehua. Ei, ihan oikein. Lopeta se haulikolla salasana. All clear.
Mä etsin nää äijät. Mä jos saatan piilossa. Aha! PS4 niinku, tai siis jotka sopii kaikkeen kolmen eli PC, Xbox ja PS4:lle tarkoitettu kuulokkeet, eli ne on kolmelle laitteelle yhteen sopivat. Mä en tiedä, mä en voi mikrofoniasetuksia mutta koneelta niin en voi säätää. Only one man between us and victory. Ehkä mä haluaisin säätää, mutta mä en löydä sitä ja millä vahvistaa. Vähän vaikea ampua koko ajan niinku APV-kaa, kun saatana kun vihollinen liikkuu, tai sitten nykii tää peli väliin. Mun jalka puutuu, kun isä sitä tuolla mun tosiaan jalan päällä. Move my friend! Are you crazy? Jos te haluatte enhän mä tapaa kotiin, kun on sen kuin näyttää teille. Jos te mietitte, mitä mä aina sain niinku siinä TikTokissa osumaan. No, omalla tavalla mulla on oma ADHD. ADHD, niin se vähän kanssa vaikuttaa siihen, ettei oikein jaksa keskittyä. Mut sit omalla tavalla myös CS:ssa on se hauska puoli, jos pelaat botteja. Tää on myös tuto, että myös vähän pelailla botteja. Mä näytän teille, mitä tää toimii. Eli periaatteessa botit ei tapahtu. Se ei tapahtu ketään, ne vaan liikkuu täällä näin vaan sillä. Ne ei tee ikinä semmoista niinku se norvitolle tekee, eli tappaa toisiaan ja vee sitä pommin purkua. Missä ne loput potit on? Hello! Ai siinä! Sitä on jo solmuuta. Tuo näkyy toi, että meikäläisen KD tulee olemaan aika suuri. 20 mitä täilyy. Niin. Tää on mun ensimmäinen tutoriaali video. Ei saa vaan vaikka tää kiinni. Let's go! Jälkää sitten nyt täällä. Voi editointi on, jos yrittää korita se. Silleen se. Voitko sinä lopettaa? Vaihda vähän kevyempää asiaa, koska liikkuu niin hieman pitää. Okei, sä ite pysyt. Tule mä näytän heti jutun. Hei, katsotaan. Sori! Tuli vahinko. Tuli vahinkolaukaus. Meni hermot, katso niin mä tapoin. Miten se lähti? Sehän meni kaukaa. Mitäs se on? Mistä... Sen ne muuttuu. Pelaa kilpailusta jostain, kun mä oon hyvistä. En tiedä miksi mä pelaan kilpailusta potteilusta, älkää kysykö mun. Mä oon mennyt kattoon, kun se varmaan vahingossa jäi. Viime kerrasta. Let's go, let's go! Viime kerrasta jäi ihan vahingossa sillä lailla, että selvittää. Mä täytyy selvittää myös, saaks mä tätä vähän paremmaks kuin että tää video vähän pyöris paremmin, että se FPS oikeesti olis vähän. Eli vähän kattoo, että voisi tää video saada. Fiksattua. Mitä sitä tällä kertaa? Älä! Odota, mä oon lahti sulle. Niin sä menit. Hei, odota. Tässä sulle lahti. Hei, miten sä nyt liikut siinä? Throw in a flashbang!
on niin vitu hauska ampuu APV. Heitti 4 granaattia erään. Kerrankin saa pitää hauskaa ihan ilman että joku ärsytty joku enää. Sykö plee, sykö plee! Vittu mä ammattin päivän päivän. Move it! Äijä olis kuollut. Kato mä tapaan yhden potin, kato mä näytän. Se oli vahinko. Kato, hyvä. Oi, nyt meni läheltä. Toi botti pelkää mua, se pelkää niin paljon mua, että mä hänelle se. Etkö näin? No ei, toi mun on matin vahingosta pois. No kerkeekö läntää pommi? $300 pommin pelkästään läntäämisestä. Nyt tuhlataan kaikki rahaa, mitä löytyy. Ai vaikka enää kantaa hirveästi. Let's go! I'm going to plant the bomb at B. Smoke! Heitä smoke, mitä on, koska mä alkaa vituttaa enää tyypi. Tiedätkö mitä äijä? Sä otit suoraan tuohon silmiin. Niin. Tässä huomaatte, että kuin hauskaa on helppoja pottejakaan pelata. No niin, se on todella hauskaa pelata, että ajatellaan, että se on sellainen pelaaja, joka ei tiedä yhtään, mitä tässä tekee. Hei, kato mulla vastaan. 59. What's that a noise? Niin mikä se on? Mikä se ääni oli? Nova. Mä alkaa jotenkin kyllästyttää pelata kilpailusta. Me vedetään se silleen, että mä näytän vielä poistu tästä pelistä, eikä mä näytän tätä päästä lopuksi. Voitetaan vaan tää. Nyt tää äijä saa puukosta. Mut joo. It is over. Okei. Nyt mä tantan teille, miten mä niin kun aloin pelaamaan botteja vastaan, tai siis oottakaa hetki, että yks juttu kattoo nopeen puhelimen, käydä kattoo, et mä näytän teille, että miten te menette eka tänne vaihmenoon sitten, kun lukee virallinen peli, hakoliin pelaatte, niin kuin jotain. Jos haluatte pelata Team Deathmatchia, vaikka botteja vastaan, menette Team Deathmatch, haluatte pelata Rentoa, niin botteja vastaan, niin te pitää painaa harjoittelu botteen kanssa tai harjoittelu, että sä voi tehdä niinku itse, harjoitella yksi ihan niin itsekses, jos sä tykkää vähän niinku saada vähän FPS:ää. Bottiharjoittelun kanssa, ja mä suosittelen, ja se tykkää vähän niin kuin vaan vittuilla poteille, kautta ärsyttää niitä, tai muuten vaan harjoitella ampumista, ilman että ne ampuu sua.
pistä harmittomat botit, jos sä haluat vähän haastetta, sä voit laittaa helpot botit. Jos sä vielä, vielä enemmän haastetta, vähän, niin kuin, vähän enemmän tarvit haastetta siihen aiempaan haasteeseen verrattuna, niin sä haluat haastaa vielä itseäsi enemmän. Ja laita keskikertaisen botin. Jos sä tunnet itses, että sä oot tosi hyvä ja sä tiedät, miten peli toimii, sä tiedät, sulla on aimi, kaikki tarvittavat CSGO-pelaajana, sä tiedät kaiken. Sitten sä voit haastaa vielä mestaria haastaviin botteihin, niin sitten mä uskon, että sä et tuu pärjäämään mestaripotteihin. Mutta joo, tämmönen pieni tutoriaalivideo. Ja ei varmaan mitään ihmeellisempää, mä jään nyt tätä editoimaan, mutta ei mitään, pistä kanavatilaukseen, tykkää ihmeessä videosta ja mennään sitten taas seuraava kerran, se on nytten, moro.